Hyvää iltaa, minä olen Tarkko Oksanen. Tervetuloa tänne Luonnonfilosofian seuran tiistai-kokoukseen. Saaneet mukavasti väkeä paikalle. Aloittelemme tässä ihan kohta. Olemme saaneet esitelmöitsijäksi Leo Näreahon. Hän on uskonnonfilosofian dosenttina toiminut Helsingin yliopistossa ja puhuu nyt aiheesta mystiikka, psykedeelit ja aivotutkimus. Niin, psykedeelit ja mystiset kokemukset. Eli nämä psykedeelithan on viime aikoina noussut esille. Alkaen nyt Helsingin Sanomat julkisuudesta, ehkä olette huomannut. Eli psykedeeleillä, siis tässä tarkoitetaan tämmöisiä klassisia, niin tuolla onkin dia. Mutta klassisia psykedeelejä, jotka ovat tajuntaa voimakkaasti muuntavia aineita. Ja 60-luvullahan nämä joutu huonoon valoon. Niin tiedätte ja lainsäädäntö sitten rajoitti myös tutkimuksen tekoa. Mutta nyt on sanotaan 2000-luvulla, 2010-luvun jälkeen varsinkin, on taas tullut USA, Britannia ehkä lähinnä, maita, joissa on ruvettu tutkimaan psykedeelien vaikutusta nimenomaan tai myös noin niin kuin hyötymielessä eli terapeuttisessa merkityksessä, koska addiktiot, masennus, tämän tapaiset ongelmat, niin terapeuttinen vaikutus, hoitovaste näyttäisi aika hyvältä. Mutta okei, tämä tausta, niin mystisis psykedeelit on yksi. Mutta mitä on mystiset kokemukset sitten? Psykedeeleistä siis kohta enemmän tarkempia määritelmiä. Mystisiä kokemuksiahan nyt on tietenkin historiassa, tutkimuksessa, teologiassa, filosofiassa, uskontotieteessä käsitelty. Jos tutkimusta ajatellaan, niin pitkään ja pitempään, ja tietysti mystisiä kokemuksia ihmisillä on ollut kautta historian sivu. Riippuen tietysti siitä, miten mystiset kokemukset määritellään. Mutta jos niitä jotenkin rajataan, niin ensinnäkin mystiset kokemukset kannattaa tai pitää erottaa jonkinlaista anomalistisista, paranormaaleista ja ehkä uskonnollisista kokemuksista. No tällaisia voisi olla selkounet, selvän näkö, ruumiista poistumiskokemukset, kääntymiskokemukset, ilmestykset, neitsyt Maria-ilmestykset vaikka, jotka voi muuten olla aika dramaattisia lyhyesti. Ehkä tiedätte, mitä tapahtui Portugalin Fatimassa 1917. Siellähän 3 paimenessa ollutta lasta alkoivat nähdä neitsyt Maria-ilmestyksiä ja lopulta 13.10.17, kun nämä lapset oli saanut tiedon, että nämä ilmestykset toistuu, niin oli arviolta 60 000 ihmistä näkemässä jonkinlaisen aurinkotanssin taivaalla, niin kuin he sitä kuvasivat. No, onko tämä mystinen kokemus? Ei. Ehkä tämä on anomalistinen, erikoinen. Mikä sen selitys on, niin sitä voi miettiä. Mutta siis varsinaisia mystisiä kokemuksia on nyt sellaiset, joissa sitten ideana tai jotka liittyy ehkä eniten, no itse sanoisin, niin kuin henkilön tai kokijan identiteetin muutokseen nimenomaan. Eli ne on voimakkaita subjektiivisia, sanotaan transcendenttisia kokemuksia. Ja William James hän määritteli nämä, tai rajasi niitä tässä usein lainatussa kirjassaan uskonnollinen Varieties of Religious Experiences. Sanoin kuvaamattomuus, ineffability, noeettinen, siis tiedollinen laatu, tietty
passiivisuus siis kokijan kannalta, ne on lyhytaikaisia. Sitten myöhemmin muita luonnehdintoja, Zehner, mikä sukunimi nyt oli, en muista, tai etunimi, puhui luonnonmystiikasta, monistisesta mystiikasta, teistisestä. Hän oli siis katolinen tutkija, jolle tämä teistinen mystiikka oli tietysti korkein mystiikan muoto. Mutta ykseys siis luonnon kanssa, monistinen mystiikka, erilaista minän tyhjenemistä. Ja Walter Stace myös erityisesti määritteli tämän introvertti-extrovertti mystinen kokemuseron, joka on ollut, tai hänen kuvauksensa, johon liittyy myös esimerkiksi tämmöisiä Stacella pyhyyden kokemus, myös noeettinen laatu, voimakas positiivinen tunnetila, paradoksaalisuus, ajan ja paikan rajojen ylittyminen tai laajeneminen. Niin tämä Stacen kuvaukset on ollut näiden mystistä kokemusta, sen syvyyttä kuvaavan yhden asteikon pohjana, kun näitä empiirisiä tutkimuksia on tehty ja tehdään, niin on tällaisia mittareita, asteikkoja, kysymyskaavakkeita, joilla sitten mitataan, kuinka voimakas mystinen kokemus on ollut, ja ne pisteytetään, ja sitten voidaan laskea siellä yhteyksiä ja prosentteja ja tehdä vertailuja. Mutta yhteistä näille kaikille on jonkinlainen, mä sanoisin, mystisen kokemuksen määritelmän ydin on tämä ykseys tai jonkinlainen yhdentyminen todellisuuden perustan, absoluutin kanssa, Jumalan kanssa. Ja se voi, Jumala tietysti, mistä traditiosta puhutaan, mutta se siis riippuu, tai se voi ehkä tapahtua kahdella tavalla, just tällaista introverttia tietä, jossa se empiirinen minä, empiiriseen mieleen liittyvä kokemusmaailma tyhjenee. Puhutaan usein egon kuolemasta, egon hälvenemisestä, egon ohenemisesta. Tai sitten niin, että henkilö kokee ehkä enemmän tällaisessa teistisessä mystiikassa sitten yhtyvänsä. Hänen egonsa rajat laajenee niin suuriksi, että se ego katoaa sitä kautta. Mutta joka tapauksessa ykseys. Eli voimakas muutos henkilön identiteetissä, ainakin hetkellisesti. Okei, mystinen kokemus. Mutta mitä sitten? Psykedeelit. Eli idea tässä siis on tietysti se, että psykedeelit tuottaa hyvin pitkälle samankaltaisia mystisiä kokemuksia kuin nämä perinteiset mystiset kokemukset on uskonnollisissa, klassisissa kuvauksissa ja uskontotieteilijöiden kuvauksissa on. Mutta psykedeelit ylipäänsä, eli monissa kulttuureissahan on käytetty psykoaktiivisia aineita rituaaleissa, uskonnollisessa merkityksessä. Shamanismi, ayahuasca, joka on tällainen usean yrtin jonkinlainen keitos, jossa siis DMT on vaikuttavana aineena. Se Santo Daime-niminen kirkkohan itse asiassa Brasiliassa on, joka käyttää rituaaleissaan tätä ayahuascaa. Ja eiköhän ole niin, että Suomessakin epävirallisesti näitä istuntoja järjestetään. Mutta täytyy nyt sanoa se, että mä puhun tässä tällaisena teoreetikkona, että mä en ole itse näitä kokeillut, enkä ota kantaa siihen, että pitäisikö, jos tulisi mahdollisuus. Sitä voi tietysti miettiä. Sehän on kiinnostava kysymys sinänsä, johon voin kommentoida vielä, mutta siis näissä erilaisissa rituaaleissa, kulttuureissa on käytetty esimerkiksi Veda-kirjojen tätä somajuomaa on esitetty, että se olisi kärpässienen uutetta. Israelilainen psykologi, nyt jo eläkkeellä, Benny Shannon, hän on esittänyt väitteitä, että itse asiassa nämä Mooseksen ilmestysvuoren kokemukset olisi
seurausta psykoaktiivisten aineiden käytöstä, koska tämä Benny Shannon, johon varmaan viittaan myöhemmin vielä enemmän, niin hän 90-luvulla Etelä-Amerikassa vieraillessaan tutustui nimenomaan tähän ayahuaskaan ja on itse sitten osallistunut lukemattomiin suorastaan istuntoihin, kirjoittanut paksun kirjan aiheesta, artikkeleita, ja hän kiinnitti huomiota siihen, että näissä ayahuasca-rituaalien symboliikassa, esimerkiksi käärmesymboliikassa, on samanlaisia piirteitä kuin Mooseksen näyssä. Esimerkiksi Mooseksen sauvahan muuttuu käärmeeksi tai palava pensas tai Mooses tulee sieltä ilmestysvuorelta, niin hänen kasvonsa säteilivät. Ja tämä Shannon sanoi, että tämä on jonkinlainen piirre, joka usein toistuu näissä ayahuasca-istunnoissa tai ihmisiä kuvataan, että heissä on jotain säteilevää, ehkä energistä, positiivista. No, nämä on siis spekulaatioita tietysti, niin kuin Shannonkin myöntää, mutta ei ehkä ihan kaukaa haettuja kuitenkaan. Tai on esimerkiksi ajateltu, että tämä Israelin Raamatussa kuvattu manna olisi jonkinlaista torajyväuutetta tai jotain tällaista. Mutta joka tapauksessa se idea on se, että eri kulttuureissa on käytetty uskonnollisrituaaleissa erilaisia aineita ja tietysti muillakin tavoin on pyritty tajuntaa muuntaviin tiloihin paastolla, itsekidutuksella, meditaatiolla, näin poispäin. Että jos esimerkiksi meditoidessa pitkään tapahtuu aivoissa jotain samanlaista kuin psykedeelivaikutuksen alla, niin eikö se ole aika lailla sama asia, miten siihen päädytään sitten. Mutta siis lännessähän tämä psykedeelien tutkimus alkoi ehkä 40-luvun lopulla, kun tämä eikö se ole Albert Hoffman kehitti ikään kuin vahingossa tämän LSD. Eli nyt kun mä puhun näistä klassisista psykedeeleistä, siis niin mä tarkoitan, tai kirjallisuudessa tarkoitetaan, tutkimuksessa yleensä näitä LSD, DMT, psilosybiini, meskaliini ja ayahuasca siis, joka on tämä DMT tai DMT-vaikuttavan aineena. Ja näitä on siis tutkittu ja itse asiassa tutkittiin jo 50-luvulla, 60-luvullakin, ennen kuin tämä kulttuuri ja myös tutkimus joutui huonoon valoon. On väitetty muistaakseni, oliko se nyt, että jopa 1000 tutkimusartikkelia olisi ilmestynyt 65 vuoteen mennessä. Joo, 50-65. Eli tutkittiin toki jo silloinkin, mutta se on sanottava, että nykypäivänä nämä tutkimusasetelmat on paljon tiukempia kuin silloin. Mutta sitten se tutkimus tosiaan pysähtyi. Eli tämä 2060-luvun viihdekäyttö siihen tietysti vaikutti. Tämä psykedeelikhän tulee tämän kreikan kielen mind, psyche, mind, delain, manifestin, mielen ilmaisin tai mielen avaaja. Mutta siis tämä Albert Hoffman se oli tossa, siis tämä LSD:n kehittäjä. Mutta niin, uusi tutkimusaalto 2010-luvulta erityisesti alkaen. Eli mä katselin tuolla, kun olen myös yliopiston kirjastossa hommissa, niin jos etsii kansainvälistä Scopus-tietokannasta, joka on yleistieteellinen tietokanta, niin vuodesta 2010, jos sinne hakusanoiksi kirjoittaa psychedelic, therapeutic, niin että se hakee nämä molemmat termit ja vielä katkaisee ne siis, että voi olla psychedelic tai psychedelics tai therapeutical tai therapeutic pelkkä, niin tulee vajaa 1000 artikkelia. Eli tosiaan niitä on alkanut ilmestyä. Mutta okei.
Eli nämä klassiset psykedeelit siis vaikuttaa ihan konkreettisesti aivoissa tiettyihin välittäjäaineeseen, eli serotoniinireseptoreihin. Eli nämä aivojen välittäjäaineet, siis tuo yksi voisi ehkä mainita on ketamiini, joka ei kuulu tähän samaan, joka on tämmöinen anestesia-aine, myös viihdekäytössä tavattava, niin sillä on aika lailla samanlaisia vaikutuksia, mutta se vaikuttaa tuohon glutamaattivälittäjäaineeseen, että on siis joitain muitakin tämmöisiä aineita. Ja mitä nämä psykedeelit sitten, minkälaisia nämä kokemukset nyt yleisesti on? Voisi sanoa, että vaikuttaa havaintoihin, voimakkaat visuaaliset elämykset, geometriset kuviot. Varsinkin nämä ayahuasca-kokemukset on hyvin voimakkaita visuaalisia kokemuksia, eläinhahmoja, muita näkyjä. Tunnekokemukset, useimmitenhan nämä on positiivisia, nämä kokemukset, euforia, empatia, sosiaalisuus, kognitiomuutokset, ajattelu käy divergentimmäksi, mieleen tulee uusia ideoita, myös kielen semantiikan tasolla. Eikö nyt ole niin, että tuolla Piilaaksossahan oli ainakin jokin aika sitten puhetta tämmöisestä microdosing, eli hyvin pieniä määriä käytettäisiin nimenomaan luovuuden lisäämiseksi. Onko nyt vaikka LSD:tä tai jotain. Mutta mä en tiedä kyllä mitään tutkimuksia, että joissa osoitettaisiin, että näin todella tapahtuisi, että lisäisi luovuutta. Mutta siis se on ihan totta, että divergentti ajattelu on yhteydessä toki luovuuteen. Eli se on selvä juttu. Ja sitten tulee tämä egon kokemisen muutokset, eli tämä, mikä mystisissä kokemuksissa usein on egon hälveneminen, kuoleminen, ego death tai tämmöinen voimakas identiteetin muutos. Mutta joka tapauksessa siis niin esimerkiksi masennuksen, addiktioiden, syöpään kuolevien saattohoidossa niin näillä siis tämän viimeisimmän tutkimusrupeaman vuosien aikana niin tehdyissä tutkimuksissa on saatu hyviä tuloksia. Niin täällä esimerkiksi englantilainen review-artikkeli 23, no ei se, oliko se englantilainen, 23, ihan tuore artikkeli. Eli täällä oli major, siis depressive disorder, eli masennukseen sairastuneita masennuspotilaita tutkittiin, jossa siis oli tämmöinen meta-analyysi 14 psychedelic therapista, eli 14 psykedeeliterapia-tutkimusta. Ja tämä systemaattinen review-tarkastelu osoitti huomattavaa significant lyhyt- ja pitkäaikaista vähenemistä depressiivisissä oireissa kaikissa olosuhteissa. Siis kun tutkittiin nimenomaan, oli psilosybiiniä, ayahuascaa, LSD:tä. Ja tähän liittyen myös annettiin psykologista tukea. Ja tässä meta-analyysissä oireiden väheneminen voitiin osoittaa kolmessa ajankohdassa 1 viikon jälkeen, päivän jälkeen, viikon jälkeen ja 3-5 viikon jälkeen. Ja sitten 6-8 viikkoa niin ei ollut yhtä selviä nämä tulokset. Mutta siis joka tapauksessa niin selkeitä tuloksia. Ja se mikä mielenkiintoista näissä nyt on näiden mystisten kokemusten yhteyden kannalta on se, että nämä positiiviset vaikutukset näyttää välittyvän nimenomaan tämän mystisen kokemuksen kautta. Eli mitä voimakkaampi on tämä mystinen kokemus, egoon liittyvä, egoon hälvenemisen kokemus, sitä
todennäköisemmin tulokset tai terapia on positiivista. No tässä on englantilainen review-artikkeli vuodelta 2022 on ottanut tietoja 12 tutkimusta, jossa siis haluttiin testata sitä tilastollisesti, että onko se nimenomaan tämä mystinen kokemus, joka välittää sen positiivisen, ikään kuin kausaalisesti sen positiivisen vaikutuksen terapiassa. Siinä oli psilosybiini, ayahuasca, oli myös tämä ketamiini. Ja 10-12 näistä tutkimuksesta niin osoitti selvää yhteyttä nimenomaan tämän mystisen kokemuksen ja positiivisen terapiatuloksen välillä. Mutta eikö se ole aika luonnollista loppu, jos ajatellaan vaikka voimakkaasti masentunutta ihmistä, niin voisi ajatella, että hänellähän se ego lepää erityisen raskaana siinä harteilla ja päällä koko ajan. Ja nyt jos jokin psykedeeli tai miksi se voisi olla joku muukin tapahtuma, sen egon, sen raskaan taakan siitä tempaa edes hetkiseksi pois, niin sillä on voimakas vaikutus. Itse asiassa tämähän tulee aika lähelle myös tällaista intialaista hengellistä perinnettä, jossa korostetaan tätä egon hälvenemisen merkitystä ihmisen onnellisuuden lisääjänä. Mutta joka tapauksessa näin siis näyttäisi olevan, että nimenomaan tämä mystinen kokemus on tärkeä siinä. Eli tulokset on siis positiivisia, on nyt lisää tutkimuksia tarvitaan. Suomessahan haettiin muuten tutkimuslupa. Oliko se nyt Turun yliopistossa? Nimenomaan tällaiselle psykedeelitutkimukselle, mutta ei saanut lupaa se tutkimus. Koska onhan se totta, että siis tuo alinkohta, kaikki kokemukset ei ole positiivisia tietenkään. Eli kyllähän viihdekäytössäkin puhutaan näistä huonoista tripeistä, mutta siis se on ihan totta, että siellä voi, meillä kaikillahan on myös varmasti alitajunnassa monenlaisia käsittelemättömiä asioita, niin ne voi yllättäen pullahtaa pintaan, jolloin on tärkeää, että siinä on tietysti ympärillä ihmisiä, jotka ehkä pystyy tukemaan. No, koetilanteessahan näin on tai tutkimustilanteessa ollut, mutta viihdekäytössä niin tämmöinen vaara on aika suuri. Tai jos ihmisellä on ollut psykoottisia episodeja aikaisemmin, niin tällainen käyttöhän voi laukaista jopa psykoosin. Tai myös ihan fysiologiset ongelmat. Sydänvaivojahan tutkitaan yleensä ennen kuin ihmisiä valitaan tällaiseen koetilanteeseen ja tutkimustilanteeseen. Et sekin tietysti kannattaa jokaisen muistaa, joka näitä itse ehkä miettisi joskus kokeilemaan, mikä olisi tilanne. Mutta siis ideana on se, että jos puhutaan nyt näistä psykedeellis-mystisistä ja muista luonnollisista mystisistä kokemuksista, niin näillä mittareilla, asteikoilla mitattuna, nämä ei siis eroa toisistaan. Eli nämä mittarit tai asteikot, siellähän on tällaisia, esimerkiksi Mystical Experience Questionnaire. Siellä on tällaisia kohtia, joissa on erityisesti tämä mystinen kokemus, positive mood, space, time, ineffability, joissa on sitten erilaisia kysymyskohtia, joihin henkilöt vastaa, kuinka voimakas se kokemus on. Itse asiassa nämä voi olla intensiivisempiäkin kuin nämä luonnolliset ei-psykedeelikokemukset. Yksi kiinnostava vertauskohtahan näille psykedeellisille kokemuksille on nämä niin sanotut kuoleman rajakokemukset. Ja niistähän on ilmestynyt myös muuten tutkimuksia, joissa on verrattu näitä kuolemanrajakokemuksia ja mystisiä tai erityisesti näitä psykedeellis-mystisiä kokemuksia. Eli ehkä tiedätte kuolemanrajakokemuksia. Henkilö saa sydänkohtauksen, näkee miten lääkärit siellä
yrittää häntä elvyttää. Usein joku tunneli avautuu ja hän siirtyy toiseen todellisuuteen ja kohtaa jonkun ylimaallisen transcendenttisen tietoisuuden siellä. Nämä muistuttaa hirveän paljon, siis nämä psykedeellis-mystiset kokemukset, näitä rajakokemuksia. Itse asiassa yhdessä tutkimuksessa oli molemmat niin kuoleman pelko väheni, tai no, tuossa on itse asiassa ehkä sanon ton vielä, että siis nämä kokemukset on usein, niin kuin aikaisemmin jo tuossa oli tuo tutkimus, siis vaikutus voi olla hyvinkin pitkäaikainen ja positiivinen. Esimerkiksi 2008 oli tuo Griffiths, mikä se etunimi on, mutta joka tapauksessa hän on 2000, yli 115 vuotta tutkinut näitä psykedeelejä ja kuuluu tähän tutkimusaktiivisten ryhmään, niin esimerkiksi vielä hänellä oli useita joissa siinä käytettiin psilosybiiniä, niin vielä 14 kuukauden jälkeen tehdyssä tarkastelussa 58% osallistuneista piti tutkimuksen aikaista kokemustaan yhtenä 5 tärkeimmästä henkilökohtaisesta merkityksellisestä kokemuksestaan ja 67% yhtenä 5 tärkeimmästä hengellisestä kokemuksesta. Eli tässäkin on analogia näihin rajakokemuksiin, jotka usein säilyy hyvin pitkälle ihmisen elämässä tällaisena suuntaantavana kokemuksena. Eli tämä vaikutus on usein pitkäkin, mutta tuossa itse asiassa on Griffithsin myöhempi tutkimus, jossa vertailtiin näitä psykedeelimystisiä kokemuksia ja sitten muita, ei ne siis ollut erityisesti rajakokemuksia, mutta muussa yhteydessä koettuja mystisiä kokemuksia spontaanisti tai no ehkä siinä oli, en mä muista rajakokemuksiakin. Mutta huomattava samankaltaisuus. Mystinen kokemus oli 5 hengellisesti tärkeimmän kokemuksen joukossa. Noilla psykedeelikokijoilla 83% henkilöistä vastasi näin ja luonnolliset mystiset kokijat 73%. Eli itse asiassa nämä psykedeelikokemukset oli vielä vaikuttavampia olleet kuin nämä spontaanit kokemukset tai ei-psykedeelikokemukset. Ja tämäkin on kiinnostavaa, että ateismi väheni noin 1/3 molemmissa ryhmissä. Usein kuvattiin, miten kohdattiin kokemuksen aikana perimmäinen todellisuus tai Jumala, miten sitä kukin nimitti. Itse asiassa nämä psykedeelikokijat puhuu harvemmin Jumalasta, pikemminkin jostain just todellisuuden perustasta tai ei-persoonallisesta tietoisuudesta. Ja kuolemanpelko itse asiassa tämäkin väheni enemmän näillä psykedeelikokijoilla. Tämähän on myös yksi kriteeri suorastaan tai yksi tärkein oikeastaan seuraus näillä kuoleman rajakokijoilla, että kuoleman pelko vähenee. Mutta tuo ateismi on kiinnostavaa. Eli ateismi on varmasti yhteydessä filosofiseen materialismiin. Ja se on jännää, että monet yhden ainoan voimakkaan psykedeellisen kokemuksen jälkeen niin muuttavat maailman kuvansa tai katsomustaan näinkin olennaisen asian suhteen. Oikeastaan se synnyttää kiinnostavan filosofisen kysymyksen, niin kuin yhdessä artikkelissa mainittiinkin, että jos esimerkiksi tällaista terapiaa nyt alettaisiin käyttää yhä enemmän se yleistys, niin eikö terapian kohteelle, tutkittavalle tai kohteelle pitäisi myös tällainen
varaus esittää niin kuin nyt kaikkien hoitojen ja lääkkeiden suhteen, niin tässä tapauksessa muun muassa varaus, että tämä hoito voi radikaalisti muuttaa sun maailmankuvaasi, katsomustasi. Koska ehkä kaikki ei sitä haluaisi. Ajatellaan, että henkilö on nyt ollut ateisti vaikka konkreettisesti pitkään ja hän on sitten hänellä on ollut hyvät perusteet mielestään sille, hän on tällainen reflektiivinen henkilö ollut ja hyviä argumentteja ateismin puolesta. Sitten hän kokee tällaisen psykedeellisen istunnon, jossa hänen ateisminsa murenee tai hän nyt ainakin siirtyy tällaisesta materialismista ei-materialismin kannattajaksi. Niin onko terapeutilla tai tutkijalla oikeastaan oikeus mennä sorkkimaan näin voimakkaasti kenenkään ihmisen maailmankuvaa? No tietysti ihminen, jos siihen itse suostuu. Mutta ihmisen itsensä kannalta niin myös voi kysyä näin filosofisesti, että tämä synnyttää kysymyksen, että onko rationaalista sitoutua yhden ainoan voimakkaan kokemuksen perusteella, tai onko rationaalista muuttaa maailman katsomustaan, jos ne aikaisemmat perusteet, vaikka nyt materialismin tai ateismin puolesta olleet hyviä. Nämä on ehkä tällaisia elämänfilosofisia kysymyksiä, joita moni joutuu miettimään. Mutta se on siis fakta, että todellakin monien käsitys, niin kuin tämä Shannonkin kuvaa siinä kirjassaan, että monet tavalliset ihmiset niin sanotusti, jotka nyt ei ole metafyysisiä kysymyksiä, todellisuuden luonteeseen liittyviä kysymyksiä juuri miettineet, niin näiden istuntojen myötä alkavat niitä miettiä. Ja se maailmankuva, johon he päätyy, on useimmiten jonkinlainen panpsykismi, tietoisuutta on kaikkialla, ehkä jonkinlainen idealistinen näkemys. Joka tapauksessa antimaterialistinen näkemys, mikä ei nyt tietenkään todista, että materialismi olisi väärä teoria tai ei materialismi oikea, mutta tämä ihmisten kokemus on siis hyvin voimakas. Okei, sitä voi miettiä. Mutta miten nämä psykedeelit sitten vaikuttavat? No tuossa olen viitannut tuohon Aldous Huxleyhin, hän kokeili nimenomaan meskaliinia, niin hän ajatteli, ja ne kokemukset oli siis hänenkin maailmankuvansa muuttavia tai hyvin voimakkaasti vaikutti, niin hän ajatteli itse asiassa niin kuin suurin piirtein ajatteli vaikka William James tai jotkut muutkin filosofit, kun pohtivat tätä tietoisuuden ja aivojen suhdetta menneinä vuosikymmeninä, jota siis tietysti edelleenkin pohditaan, niin Huxleyn teoria oli tällainen, että aivot pitää ymmärtää jonkinlaiseksi venttiiliksi, paineen tasaus, alennusventtiiliksi. Eli hän ajatteli, että on siis tämmöinen suuri mind at large, jonkinlainen kosminen tietoisuus, ja aivot ikään kuin välittää tämän kosmisen tietoisuuden sitten biologis-fysikaaliselle taajuudelle. Aivot rajoittavat tietoisuutta. Ne eivät synnytä sitä tai luo sitä. Ne välittävät ja rajoittavat sitä. Tuo kuva nyt yrittää sitä havainnollistaa. No, jos ei mennä näin pitkälle, niin tosiasiahan on se, että nämä, niin kuin aiemmin mainitsin, niin psykedeelillä on näitä kognitiivisia vaikutuksia, eli mieli avautuu uusille vaihtoehdoille, mahdollisuuksille, tunnetiloille. Ja nyt Huxleyn teoria tietysti oli, että mieli, se jokin, jolle mieli avautuu, on jotain yksittäisestä mielestä riippumatonta, ontologisesti siitä riippumatonta.
Mutta voidaanhan se tää tulkita tietysti psykologisemminkin, eli esimerkiksi freudilaisittain, niin kuin tämä Carhart Harris-tutkija on tehnyt aivotutkimukseen viitaten, mutta myös Freudiin viitaten. Mutta psykologit heikentää tätä egon kontrolloivaa funktiota, jolloin nämä primääriprosessit pääsevät sieltä helpommin pintaan ja syrjäyttävät näitä sekundääriprosesseja. Ja siis tämmöiseen rationaaliseen, konsekutiiviseen ajatteluun pohjaavia prosesseja. Niin. Eihän kaikki Freudin ideat todellakaan ole vielä kuopattuja, mutta siis tämä nykypäivänä ehkä enemmänkin tulkitaan sitten tällaisten käsitteiden kuin entropian tai informaation kautta tietojen ja käsittelyä ja mielentoimintaa. Ja yksi tällainen, just Carhart Harrisin kannattama tai esittämä teoria on ajatus tällaisesta entropian kasvusta aivoissa. Eli aivot lisäävät ikään kuin aivojen tällaisia satunnaistiloja, ei-ennustettavia tiloja, jolloin ajattelun joustavuus, ei-ennustettavuus lisääntyy. Ja just nämä primääriprosessit tunnetasolla, ajattelun tasolla pääsee helpommin pintaan. Toinen samansuuntainen teoria jota on nimitetty Predictive Processing Theory. Eli voisi ajatella, että aivothan on eräänlainen tämmöinen ulkomaailmasta ja myös ihmisen ikään kuin sisämaailmasta ennusteita esittävä koneisto tai elin, joka tuottaa tällaisia top-down malleja näiden syötteiden pohjalta, joita tulee havaintokokemuksista, aistidatasta, omasta kehosta. Malleja ikään kuin sillä freudilaisittain sekundääritasolla. Ja nyt nämä psykedeelit rikkovat näitä malleja. Aivot joutuvat ikään kuin tarkistamaan niitä vanhoja malleja ja ehkä laatiin uusia tai sitten luopumaan vanhoista kokonaan. Mieli käy vapaammaksi, mielikuvitus voimistuu, hallusinaatiot on mahdollisia, koska kyllähän niitäkin tietysti esiintyy erilaisia kognitiivisia havaintoihin liittyviä muutoksia. Ja voisi sanoa näin, että tätä teoriaa mukainen, että tämä meidän normaali tajunta, aivojen tuottama tai välittämä, on enemmän tai vähemmän tämmöinen kontrolloitu hallusinaatio. Mutta psykedeelien vaikutuksesta niin psykedeelit tuottaa hallusinaation, joka on vähemmän kontrolloitu. Ja kolmantena tuossa voisi olla jonkinlainen information integration theory, jossa on sama idea, että psykedeelit mahdollistaa runsaammin erilaisia informaatiotiloja. Ja nämä teoriat on, voisi sanoa, eräänlaisia kognitiivis-neurologisia teorioita, koska näiden tueksi tai rinnalla voidaan esittää myös aivokarttoja tai sitä, mitä aivoissa vastaavasti tapahtuu. Eli ikään kuin noita teorioita mukaillen, niin aivoissa
aktivoituu sellaisia verkostoja psykedeelien vaikutuksista, jotka normaalisti ei toimi yhdessä. Eli aivoissahan on erilaisia siis verkostoja, ei vain näitä pelkkiä neuroneja. Siis en tässä ole mikään aivotutkija, mutta näin se kuitenkin menee. Esimerkiksi tämä lepotilaverkosto on tärkeä verkosto. Default Mode Network. Ja se on aktiivinen silloin, kun me ei keskitytä mihinkään täsmälliseen tai rajattuun esimerkiksi aktiviteettiin tai työtehtävään. Mieli liikkuu vapaammin, keskittyy omaan itseen, ehkä jopa päiväunelmointiin ja tällä tavalla. Ja nimenomaan tämä lepotilaverkoston toiminta näyttää heikkenevän psykedeelien vaikutuksesta. Eli tämä lepotilaverkostohan on yhdistetty juuri siis tähän egon toimintaan, eli se näyttäisi osoittamaan aivotasolla, että juuri näin tapahtuu, egon toiminta heikkenee. Ja ylipäänsä siis nämä aivojen toiminnalliset verkostoyhteydet heikkenevät. Eli suurempi entropia, rikkaampi informaatiodynamiikka hienosti sanottuna. Mutta voisi hiukan kärjistäen sanoa, että psykedeelien vaikutuksesta aivotoiminta vähenee, eikä suinkaan voimistu tai lisäänny. Siis ainakin tämä korkeampi aivotoiminta. Tässä on kuvakin tästä lepotilaverkostosta, eli voitte kuvitella tuossa semmoisia säikeitä tai lankoja, jotka yhdistää näitä alueita tosi tiuhaan, niin tuossa näin. Mutta se verkosto siis muodostuu siitä, eli tuossa on sitten medial prefrontal cortex, eli tämä ylinpunainen alue, etuotsalohko, joka liittyy nimenomaan sosiaalisiin kognitiivisiin toimintoihin. Ja sitten näitä muita alueita liittyvät muistiin, visuaaliseen havainnointiin, visuaaliseen muistiin tarkemmin myös. Mutta joka tapauksessa niin idea on siinä, että erityisesti tämän verkoston toiminta heikkenee ja syntyy uusia yhteyksiä. Ja tämä tarkoittaa siis tutkimuksissakin, mitä on todettu, niin positiivisia muutoksia minäkuvassa. Eli psykologinen joustavuus lisääntyy, siis tämä egon kuolema. Eikö se ole kiinnostavaa kuitenkin se, että positiiviset muutokset minäkuvassa ovat yhteydessä juuri minän kuolemaan tai minän toiminnan heikkenemiseen. Ehkä sillä tavalla ymmärrettävissä, että kun minä kuolee lainausmerkeissä, niin se avaa ihmisille myös uusia mahdollisuuksia sitten tarkastella itseään, uusia näkökulmia. Identiteetti ei ole yhtä rajattu ja jäykkä kuin aikaisemmin. Eli voisi sanoa myös tätä Huxleyn venttiiliajatusta mukainen, että kun se venttiili on hyvin tiukka tai kapea, voimakas, niin ikään kuin se venttiilisuodatin, niin silloin, jos on liian kapea, liian voimakas suodatin, niin seurauksena on jonkinlaista pakkoneuroottista käyttäytymistä tai neuroottista käyttäytymistä. Jos se taas löystyy liikaa, niin seurauksena voi olla jonkinlainen psykoottinen tila tai käyttäytyminen, eli niitä uusia virikkeitä ja ylkeitä tulee mieleen ja aivoihin liikaa. Tuli ne nyt siis ihmisen omasta mielestä tai sitten siitä suuresta tietoisuudesta. Niin, eikös jonkinlaisten psykoottisten tilojen ja uskonnollisten kokemusten välillä usein on nähty yhteys. Itse asiassa monista uskontojen suurista hahmoista on väitetty, että heillä on ollut poikkeava aivotoiminta. Useinhan nämä uskonnollisten kokemusten
aivotoimintamuutokset liittyy johonkin yliaktiivisuuteen täällä ohimolohkoissa. Mutta tämä egon kuolema ja toisaalta tämä transcendenssin kohtaaminen, oli se nyt Jumala tai jokin tietoisuus, johon henkilö kokee yhtyvänsä, niin tämähän on vastaavaa kuin useissa uskonnollisissa perinteissä ja traditioissa, niin kuin mainitsin. Ja silloin voisi toki kysyä, että no onko nämä ikään kuin oikeita, todellisia mystisiä kokemuksia? No, miksei olisi? Jos ankka näyttää, eikö näin sanoa, ankka näyttää ankalta, se ääntelee kuin ankka. Liikkuu kuin ankka, niin eikö se ole silloin ankka? Miksei ne voisi olla? Ensinnäkin tietysti monissa kulttuureissa on käytetty tajuntaa muuntavia aineita tuottamaan uskonnollis-transcendenttisia kokemuksia. Ja tutkimusten mukaan nämä on samantapaisia, nämä vaikutukset, niin kuin todettiin, näillä psykedeelikokioilla kuin luonnollisen mystisen kokemuksen läpikäynneillä. Eli jos ne vaikutuksetkin on positiivisia, niin eikö se ole ihan silloin olla samalla viivalla. Ja itse asiassa aivotoiminnassakin voidaan havaita samanlaisia muutoksia. Esimerkiksi meditaatiotutkimuksissa on myös havaittu, että tämä lepotila-verkosto heikkenee tai sen toiminta heikkenee. Siis meditaatio, kun ei käytetä mitään psykedeellistä ainetta. Niin tällaisia piirteitä kun miettii, niin vaikeita oikeastaan mun mielestä väittää, ettei ne olisi oikeita mystisiä kokemuksia. Tietysti jonkun tradition sisällä, totta kai, vaikka nyt kristitty voi sanoa, että ei, vai voiko? Nimittäin muistelen tässä 20 loppukesästä Kirkko- ja kaupunkilehdessä oli nuorekon teologia-opiskelija, siis miespuolisen juttu siitä, miten hän oli vuosia aiemmin, kun ei vielä opiskellut teologiaa, niin hän oli saanut jostain käsinsä LSDtä. Siis ei ollut kyse mistään tutkimuksesta, vaan hän itse sitä sitten kokeili. Ja hän koki kohdanneensa tai kohtasi mielestään siellä nimenomaan niin kuin kristillisen Jumalan. Ja se oli hyvin tärkeä kokemus, kun hän lähti opiskelemaan siis paljon sen vaikutuksesta teologiaa. Nyt mä en hänen taustansa sitä ennen tiedä, koska kyllähän tietysti siinä tausta vaikuttaa, miten me näitä kokemuksia sitten tulkitaan. Mutta tämän vastapainoksi voi sanoa, että on tietysti paljon kokijoita, jotka ei millään tavalla siellä kohtaa Allahia tai kristillistä Jumalaa. Jälleen kerran muuten aika hyvä analogia näiden rajakokemusten kanssa. Eli mä oon niistä takavuosina kirjoittanut kirjan ja lukenut paljon niitä kokemuskuvauksia, mutta mä en muista ainakaan yhtään sellaista kokemusta, siis puhun näistä syvistä rajakokemuksista, jossa henkilö todella siirtyy siihen toiseen todellisuuteen, niin mä en muista yhtään sellaista kokemusta, jossa se sanotaan nyt valohahmo, jonka henkilö sielu kohtaa siellä tai kokija kohtaa, niin olisi itse kertonut, että hän on Buddha tai Allah tai Jeesus Kristus on. Kyllä se on ihmisten omaa tulkintaa. Ja tämähän on ylipäänsä mystisten kokemusten, voi sanoa, tärkeä piirre, että ei mystikot lopulta ole sen kummemmassa asemassa kuin muutkaan, kun he tulkitsevat näitä kokemuksia. Koska he tekevät sen tulkinnan tietysti sen jälkeen, kun he on tulleet sieltä kokemuksesta ulos. Ja silloin heidän täytyy se kuvata jonkin tradition kielellä loppujen lopuksi. Mutta siis jos nyt joku kristitty sitten väittäisi, että tämän henkilön kuvaama kokemus ei ollut, siis tämä, joka lähti opiskelemaan teologiaa, että se ei nyt ollut oikean kristillisen Jumalan kohtaaminen, niin mä sanoisin, että todistustaakka on sillä, joka väittää, että se ei ollut, eikä sillä, joka
siis tällä henkilöllä, joka sanoi, että kyllä kohtasi. Mutta tämä on, niin kuin sanoin, kiinnostava kysymys. Miten paljon painoarvoa sitten elämänfilosofisesti tällaisille kokemuksille voidaan laittaa? Aika on runsaasti. William Jamesilla oli muistaakseni tämmöinen, onko se nyt Jumalan ehkä olemassaolo tai argumentti, mutta joka tapauksessa hyvä ajatus, että tietysti jos miettii jotain tärkeää kokemusta elämässä, niin sillä voi olla suurin paino, mutta mikä paino se on? Nimittäin jossain vaiheessahan, kun me mietitään, mikä meille on tärkeää tai minkä varaan me ikään kuin rakennamme arvomme tai tämän elämämme perustan, niin meidänhän täytyy vain joku ratkaisu tehdä. Ei me voida esimerkiksi tieteen tuloksia odottaa loputtomiin, että mitähän aivotutkimus nyt sanoo tästä tai tuosta. Ja jossain vaiheessa meidän on vaan tehtävä ratkaisu, että tämän varaan minä elämäni perustan. Ja silloin siinä vaikuttaa tietysti omat kokemukset. Voi olla tietysti tieteen tulokset, joillakin enemmän, joillakin vähemmän, toisten kokemukset ylipäänsä, mutta jonkunlainen ratkaisu on tehtävä ikään kuin. Ja silloin voi yhdellä kokemuksellakin olla suuri merkitys tässä. Voisi ehkä sanoa näin, että ei ole suinkaan irrationaalista rakentaa elämänsä vaikka jonkun tämmöisen kokemuksen varaan tai lähteä siitä, että se muuttaa maailmankatsomusta ja hyväksyä se muutos. Ei se ainakaan irrationaalista ole. Onko se ei-rationaalista? Ei minun mielestäni, jos sen pystyy integroimaan elämäänsä ja antaa sille sitten ehkä rationaalisia perusteita ja se tuottaa ikään kuin hyviä hedelmiä suhteessa muihin ihmisiin sosiaalisessa elämässä. Ja siinä mielessä niin tämä kysymys, ovatko oikeita mystisiä kokemuksia, niin sillä yhteisöllä on toki merkitystä, vaikka nämä olisi tulkittavissa oikeiksi mystisiksi kokemuksiksi. Silti esimerkiksi uskonnollinen yhteisö, jossa ehkä sitten tämmöinen perinteinen mystinen kokemus on läpikäyty, niin voi tukea tätä kokijaa ja sieltä saa sitten erilaisia mahdollisuuksia tulkita sitä kokemuksia, vaikka katolisessa kirkossa on pitkä mystiikan perinne ja näin poispäin. Eli yhteisöstä on toki hyötyä. Tämä nykyaika on tietysti kovin yksilökeskeistä. Me ajatellaan aina ensimmäisenä ehkä sillä tavalla. Mutta uskontoihin ja hengellisyyteen, siis sikäli kun niistä puhutaan, niin ne on myös yhteisöllisiä sosiaalisia ilmiöitä. Niin, no tässähän näitä filosofisia kysymyksiä on jo käsitellytkin, mutta tuohon on koonnut siis esimerkiksi kysymyksen nyt sitten siitä, että kun puhutaan tästä egon kuolemasta, niin fenomenologiassa, filosofiassahan on pitkään pohdittu esimerkiksi sitä, että edellyttääkö, onko kaikkien kokemusten välttämätön ehto, että ne on jollain tavalla minämuotoisia. Siis jonkinlainen minätietoisuus. Onko se välttämätön kaikkiin kokemuksiin liittyvä fenomenologinen kokemuksellinen piirre? Ja nyt, no ensimmäinen varmaan intuitiivinen vastaus on useimmilla on, että kyllä. Mitä voisi tarkoittaa kokemus, joka ei ikään kuin olisi koettu kenenkään perspektiivistä, joka ikään kuin ei olisi kenenkään kokemus. Leijuisiko se vapaana jossain kokemusavaruudessa? Siis tuntuu, että se on suoranainen käsitteellinen totuus, että siis eihän voi olla kokemusta. Tai miten voisi olla kokemus, jos sitä ei ole kukaan kokenut? Mutta nämä mystiset psykedeelikokemukset nyt erityisesti näyttäisi usein
esittävän haasteen tälle näkemykselle. Eli on tällaisia kokemuksia, joissa henkilöt todella kuvaa, että heidän niin kuin minä ulottuvuutensa tai minuutensa, egonsa, siis kerta kaikkiaan sitä ei ollut, tai se lakkasi jollain tavalla. Se kokemus, avaruus oli olemassa, mutta minä ei ollut. Eli mäpäs luen teille, käänsin omasta, siis tästä Michael Pollanin itselläni olevasta englanninkielisestä kirjasta. Pollan on tiedetoimittaja, joka 18 kirjoitti kiinnostavan kirjan näistä psykedeeleistä, jossa hän sitten, se oli myös hänen oma tämmöinen kokemuksellinen matkansa niiden pariin, mutta siinä on hyvin monenlaista informaatiota. No, tämä on sitten, ja hän kokeili myös eri psykedeelejä, muun muassa tätä psilosybiiniä. Niin tässä on tiivistettynä esimerkiksi hänen kuvaustaan, niin hän kirjoitti, että jossain vaiheessa sitten sitä kokemusta. Se, joka tarkkaili näkymää, oli tietoisuuden moodi, joka oli täysin erillinen tavallisesta minästäni. Itse asiassa epäröin käyttää minä-pronominia viittaamaan tuohon vallitsevaan tietoisuuteen. Se oli niin erilainen kuin tavallinen ensimmäinen persoonani. Siinä, missä tavallinen minuuteni oli aina ollut suljettuna kehoni sisään, tätä tietoisuutta ei mikään keho näyttänyt rajoittavan, vaikka minulla olikin nyt pääsy sen perspektiiviin. Hallitsevaa egoa kaikkinen varustuksineen ja pelkoineen, menneisyyden kaunoinen ja tulevaisuuden huolineen ei yksinkertaisesti enää ollut, eikä jäljellä ollut ketään suremassa sen päättymistä. Kuitenkin jotakin oli tullut sen jälkeen. Tämä paljas ruumiiton tietoisuus, joka tuijotti minuuden hajoamisen näkymää hyvän tahtoisella välinpitämättömyydellä. Olin läsnä todellisuudessa, mutta jonain muuna kuin itsenäni. Niin, tässä tulee näitä paradokseja. Olin paikalla, mutta en itsenäni. Olin paikalla enkä kuitenkaan ollut paikalla. Sitähän tuo voisi melkein tarkoittaa. Tai sitten oli tietoisuus, tätä tietoisuutta ei mikään keho näyttänyt rajoittava, vaikka minulla olikin nyt pääsy sen perspektiiviin. Siis mihin perspektiiviin? Jos se ei ollut hänen ensimmäisen tietoisuuden perspektiivinsä, niin mikä se sitten oli? Mutta tällaisia paradoksaalisia kuvauksia, näitä on nimenomaan näillä psykedeelikokijoilla. Mutta tuossa on muuten toinen tutkimus, 22, joka on tämmöinen haastattelu, ehkä syvä haastattelututkimus, jossa on 12 haastateltua erilaisia psykedeelikokijoita nyt sitten haastateltu nimenomaan ajatuksena tutkia, että minkälainen minuus tai ego heiltä on niin kuin tippunut pois, hälvennyt, kadonnut, kuollut. Niin vähintäänkin nyt sitten voi sanoa sen, tai nämä tutkijat sanoo, että tämän heidän selvityksensä perusteella ainakin tämmöinen narratiivinen minä, johon liittyy ajatus omasta menneisyydestä, ikään kuin kertomus siitä, kuka minä olen, ajallinen jatkuvuus, suhde kehoon, kehon omistussuhde, jopa toimijuus, agency, also has as being the actor was likewise mostly reported as lost. Eli toimijuuskin. Eli mitä tietysti voisi tarkoittaa, että tekee tekoja ja teen teon, mutta minä en ole sen. Koe olevani se agentti tai tekijä, joka sen tekee. Mutta lähinnä nyt voisi sanoa, että ainakin tämmöinen narratiivinen minä tippuu pois, käsitys. Siis onhan se totta, että mehän kerrotaan koko ajan tarinoita omasta itsestämme, keitä me ollaan, mihin me pystytään ja mitä me haluttaisiin olla ja mitä me ollaan tulevaisuudessa ja menneisyydessä. Ja tämä on nyt varmaan se, mitä tämä Michael Pollankin
ainakin vähimmillään tässä kuvaa. Että tällainen minuus tippui pois. Mutta sitten on vielä jotain vahvempaa. Toimijuus, kehosuhde. Tätä mä en enää itse ehkä ymmärrä, mitä tarkoittaa, että se perspektiivi tippuisi kokonaan pois. Minusta tämä kysymys jää avoimeksi, kyllä. Et siis se on selvää, että nämä vaikuttaa voimakkaasti henkilöidentiteettiin. Siis sen kokemuksen aikana tietysti tapahtuu jotain, joka sitten säteilee myöskin myöhemmin ihmisen elämään. Jälleen itse asiassa voisi verrata näihin muuten rajakokemuksiin, jotka usein muuttaa voimakkaasti henkilön käsitystä omasta itsestään ja arvoistaan. Mutta siis tämä fenomenologinen ongelma, että täytyykö välttämättä jokaisen kokemuksen sisältää tämä minä-perspektiivi, niin tämä ei nyt ratkea varmaan kuitenkaan psykedeeli. Tutkimusten pohjalta lopultahan se on tietysti filosofinenkin kysymys, mutta nämä näyttäisi jotkin antavan tukea sille väitteelle, että todella sellainen tila on mahdollista. Mutta ehkä mä itse sanoisin, että silti näihin kokemuksiin liittyy joku sellainen ei-käsitteellinen perspektiivi, joka on ollut kuitenkin läsnä näiden ihmisten kokemuksessa, sillä miten muuten he olisivat voineet myöhemmin näitä edes kuvata. Mutta jätetään se avoimeksi, se on kiinnostava kysymys. Mutta mitäs vielä? Filosofisia niin voisi kysyä myös, että minkälaista tietoa vai tuottaa psykedeelikokemukset, jotain erityistä tietoa sitten. Tämä Benny Shannonhan on yhden artikkelin kirjoittanut, hänellä on näistä ayahuasca-istunnoista paljon omia kokemuksia ja myös muiden kokemuksista kerättyä aineistoa. Niin hän kuvaa siinä artikkelissa, että ihmiset, istunto-osallistujat usein viittaavat ja kertovat tällaisesta aivan niin kuin faktuaalisesta tiedosta, esimerkiksi liittyen vaikka historiaan, muinaisiin kulttuureihin, reinkarnaatioon, kertovat omasta paremmasta inkarnaatiostaan. Eli periaatteessa tietoa, jota voitaisiin niin kuin tarkistaa, empiiristä tietoa, joka on totta tai epätotta. Ja jos nyt oikein muistan, niin kyllä se Shannon jo joskus on yrittänyt tarkistaakin näitä väitteitä, mutta ei ole positiivisia tuloksia hänen mielestään tullut, että Shannon itse ei pidä tätä kyllä uskottavana, koska ihmiset hän kuvaa hyvin usein, siellä tulee esimerkiksi tällainen kokemus telepatiasta. Eli suorasta yhteydestä niin kuin toisen ihmisen mieleen. Mutta Shannon ei tosiaan näitä pidä uskottavana. Mutta tuosta Shannonista voisi vielä sanoa, että hän on käsittääkseni nyt pysynyt jonkinlaisena naturalistina. Siis hän ei halua näiden kokemusten pohjalta suoraan viitata johonkin supernaturaaliseen ulottuvuuteen. Mutta kyllä hänkin niin kuin sanoo siellä kirjassaan, että voisiko kuitenkin olla mahdollista, että todellisuuteen sisältyy ulottuvuuksia, joita tiede ei tavoita. Eli ne on hänenkin vaikutuksen toki. Mutta nämä väitteet vaikka aikaisemmista inkarnaatioista ja tämän tapaisista, niillähän toki voi olla merkitystä henkilöille itselleen, mutta niiden todentaminen tietysti on myös vaikeaa. Mutta sitten on muunlaista tietoa, jota nyt voi tiedoksi varmaan sanoa, tämmöistä interpsykologista tietoa, oivalluksia. Esimerkiksi empatia lisääntyy, sosiaalisuus, myönteisyys siinä mielessä,
näkemykset, näkymät omaan historiaan, lapsuuteen, ihmissuhteisiin. Ja Shannon itse sanoi, että hän on niin tämmöistä tietoa. Tämä on hyödyttänyt häntä hirveästi. Enemmän kuin olisi istunut vuosikausia jossain psykoanalyytikon sohvalla. Tai siis siellä hän maalataan suorastaan. Niin tällaista tietoa, eli hyödyllistä. Samoin yhteys luontoon on varmasti yksi, mikä on hyvin voimakas kokemus monilla. Ja onko se tietoa? Tässäkin voisi väittää, että ei siinä saada kasvien DNAsta tai jostain aineenvaihdunnasta jotain uusia tieteellisiä näkemyksiä, vaan se on ehkä enemmän tällaista esteettistä, ehkä hengellistä näkemystä, yhteyttä luontoon. Mutta nämä metafyysiset näkemykset ja niiden muutokset, niin kuin jo aikaisemmin mainitsin, niin voiko niistä nyt tietona puhua, mutta joka tapauksessa ne on sellaisia, jotka on hyvin voimakkaasti läsnä tai tulevat esille näissä istunnoissa, eli Shannon puhuu näistä ayahuasca-istunnoista ja muissakin psykedeelikokemuksissa. Eli usein vaikka tällainen näkemys, että all is interconnected, kaikki maailma, todellisuus, kaikkeus muodostaa jonkinlaisen yhteyden, eikä vain nyt siis teoreettisesti näin väitettynä, vaan siihen saadaan tämmöinen kokemuksellinen näkökulma. Ja usein sitten tämmöinen ei-materialistinen katsomus vahvistuu tai syntyy, jos henkilö on aikaisemmin ajatellut toisella tavalla, niin alkaa nyt ajatella, että todellisuuteen kuuluu siis muitakin ulottuvuuksia, kuin aineellinen ulottuvuus. Ja tästä on myös tuossa viittaa myös tuoreempaan tutkimukseen, jossa tällaista Timmerman ja kumppanit 21 myös kartoittivat. Eli siinähän oli jopa tällainen tutkimusasetelma, 866 vastaajaa, jossa kysyttiin näiden ihmisten, tiedusteltiin tällaisilla mittareilla heidän maailmankuvaansa, metafyysistä maailmankuvaansa ennen istuntoa. Eli tiedettiin, että he on menossa, haettiin henkilöitä, jotka on menossa tällaiseen istuntoon ja istunnon jälkeen. Results revealed significant shifts. Tulokset osoittivat huomattavaa siirtymää away from physicalist or materialist views, fysikalistisista tai materialistisista näkemyksistä, and towards panpsychism and fatalism postures, siis panpsykismi, fatalismi tämän istunnon jälkeen. With the exception of fatalism, these changes endured. Muutokset kestivät for at least 6 months, ainakin puoli vuotta, and were positively correlated with the extent of past psychedelic use and improved mental health outcomes. Eli tuossa on samantapainen tulos. Niin, minkä painon noille sitten itse kukin laittaa tolle muutokselle. Mutta joka tapauksessa sitten voisi tietysti kysyä ylipäänsä tietoisuuden metafysiikasta, että miten nämä psykedeelikokemukset, niistä tehdyt tutkimukset, mystiset kokemukset, kertooko ne jotain uutta tai voisiko ne olla ratkaisemassa jotain tietoisuuden ongelmaa tai no ei varmasti. Kyllä mä sanoisin, että nämä sopii nyt yhteen varmaan materialistisen näkemyksen kanssa, mutta myös tällaisen välitysteorian kanssa, jossa aivot nähdään tällaisena suodattimena, joka välittää tietoisuuden ikään kuin biologiselle taajuudelle.
Mutta tuskin nämä nyt jotain mindbody psykofyysistä ongelmaa ratkaisee tällaiset tutkimukset. Ja tässähän ollaan tietysti sitten tämmöisen ison filosofisen kysymyksen äärellä. Mutta se on sanottava kyllä, että kun tuossa viitattiin tuohon panpsykismiin, eli filosofisesti naivit ihmiset alkavat antaa niin kuin tämmöisiä panpsykistisiä kuvauksia ayahuasca-istunnon jälkeen maailmasta, niin tämä panpsykismihan on yksi tällainen ei-materialistinen näkemys maailmasta, tietoisuudesta, joka on saanut filosofienkin keskuudessa viime vuosina kannatusta. Aika, paljonkin tai on monia arvostettuja filosofia, jotka kannattavat sitä tai on siirtyneet sen kannattajiksi ehkäpä. Eli ajatus siitä, että tietoisuus on jonkinlainen maailmaan kuuluva perusominaisuus. Sitä ei tarvitse palauttaa, eikä voi palauttaa materiaalisiin ilmiöihin. Ja yksi peruste sen puolesta niin voisi olla vaikka sellainen nopeasti heitettynä, että jos ollaan materialisteja, niin ilmeisesti on niin, että jossain vaiheessa maailman kehitystä hän ei ollut muuta kuin materiaa, eikö vaan? Ei ollut tietoisia olentoja. Oli vain materiaa, ilmeisesti tietoisuus on kehittynyt jotenkin sitten myöhemmin. Mutta vois kysyä, että miten ei-tietoisesta materiasta voi sitten tietoisuus ponnahtaa esiin? Eikö se ole täydellinen mysteeri? No, sitten voidaan sanoa, että se emergoituu jotenkin materiasta. Mitä on emergenssi? Yleensä jos B emergoituu A:sta, niin A:ssa täytyy olla jonkinlainen perusta tai selitysperusta, että me ymmärretään, että A:n ominaisuuksien pohjalta B:llä on tietynlaisia ominaisuuksia, jotka poikkeaa nyt A:n ominaisuuksista. Esimerkiksi veden olomuodon muutokset, vaikka siellä vesi kun höyrystyy, niin nämä molekyylien sidokset heikkenee ilmeisesti. Mutta tämän aineen ja tietoisuuden suhteen niin on vaikeaa niin ymmärtää, että miten materian pohjalta tämä tietoisuus, joka nyt ainakin vaikuttaa, tämmöinen kokemuksellinen tietoisuus, jotain aivan muuta kuin materia, niin miten se olisi syntynyt sen pohjalta. Että se on se on mysteeri, voisi väittää joku. No, muitakin perusteita tietysti voisi esittää, mutta tämä on tietysti laaja kysymys ja sitten pitäisi mennä toisen luennon aihe tämä, mitä on tietoisuus. Mutta yleensä siis tietoisuudella, kun tästä ongelmasta puhutaan, niin tarkoittaa nimenomaan tätä kokemuksellista tietoisuutta, joltakin tuntumisen kokemusta, tämä niin sanottu hard problem. Mutta ehkä nämä psykedeellis-mystiset kokemuksetkin tuo jonkun näkökulman tähän. Mutta sanoisin vielä tästä, kun tuli mieleen niin näistä rajakokemusten ja näiden psykedeelikokemusten vertailusta, niin siis ne muistuttaa tosiaan mystisten kokemuspiirteiden osalta toisiaan. Mutta tietysti näissä rajakokemuksissa on sitten sellaisia piirteitä, joita ei ole näissä psykedeellis-mystisissä kokemuksissa. Esimerkiksi se, mikä tekee rajakokemuksista vielä kognitiivisesti tai ehkä ontologisesti kiinnostavamman. Henkilöt usein väittää, että heillä on niin kuin tietoa, tämän kokemuksen aikana saatua poikkeuksellista tietoa vaikka siitä, mitä tapahtuu leikkaussalissa tai jopa sen ulkopuolella. Ja on myös tutkimuksia, joissa voidaan väittää, että kun on sitten selvitetty, pitääkö tämä tieto paikkansa, niin näin todella on, että maallikko antaa hyvin tarkkoja kuvauksia jostain elvytysproseduureista tai
tekniikoista tai näin poispäin. Mutta tietääkseni näihin psykedeellis-mystisiin kokemuksiin liittyy kyllä tämmöisiä paranormaaleja väitteitä kokijoilla, mutta ne ei ole ehkä yhtä niin todennettuja. Ja ehkä se transcendenttinen kokemuskin usein on vähän sitten toisenlainen. Nämä rajakokijathan usein väittävät siellä kohtaavansa sitten näitä, tai kohdanneensa edesmenneitä omaisia tai ystäviä, joita ilmeisesti näissä psykedeelikokemuksissa on harvemmin. Mutta yhtäläisiä piirteitä on. Eli tämä jää jokaisen varmaan ratkaistavaksi. Onko nämä ilmauksia jostain kosmisesta tietoisuudesta, niin kuin Huxley väitti, vai onko ne kuitenkin aivojen välittäjäaineiden tuottamia poikkeuksellisia informaatiotiloja? Loppuun. Yritetään mikrofonia tässä. Ehkä tässä vaiheessa annan tämän meidän pienen lahjan sitten. Kyllä tämä lahja varmasti sopii tämänkin päivän aiheeseen, kun tämä Kullervo Rainion kirjan nimi on Olevainen johdatus maailmankuvaan. Mehän huomattiin juuri, kuinka sitä voidaan vähän sondeerata sitten tarvittaessa. Okei, kiitos. Joo. Eli Rainio, yksi seuran kantavia voimia. Hän oli seuran ensimmäinen puheenjohtaja, mutta tarvittiin poliittisesti sopivaa henkilöä. Se oli varmaan ainoa kerta, kun hänet sillä syyllä valittiin tehtävään, mutta hän on aika särmikäskin persoona. Joo, useita kirjoja Rainio on kirjoittanut samantapaisesta aiheesta. Joo, kyllä. Oli muuten Kannaksen torjuntataisteluissa 44. No, sullahan on hyvät tiedot seuran historiasta. Joo, me kerran istuttiin nimittäin kokouksen tai tilaisuuden jälkeen. Se on erikoinen tilanne muuten, että siinä, meillähän se nyt on historia, mä oon 62 syntynyt ja nuoremmille puhumatta, mutta siinä istuu kaveri, joka on todella ollut siellä yhtä niin kuin hyvässä kunnossa siinä istuu kuin mekin. Mut joo. Niin minun on sattunut tässä mukava tehtävä, niin jakaa vähän puheenvuoroja, jos sieltä rupeaa spontaania kysymystä löytymään, niin päästäisiin liikkeelle. Ja tuolla takana taitaa olla. Mennäänkö niin, että minä jään tätä mikrofonia ja sitten aina kysymyksen esittäjä sanoo aluksi sen verran nimensä, että mä saan sen vähän niin kuin muistiin, opin vähitellen teidän nimiä. No, mun nimi on Antti Sydänmaa. Tuossa puhuin äsken siitä, että edellyttääkö kokeminen minätietoisuutta. Mä sanoisin, että kokemus itsestä on vain yksi meidän kaikista kokemuksista. Ainoastaan yhtä osaa meidän kokemuksista me sanotaan minäksi ja loppua ulkomaailmaksi. Ja mä sanoisin, että me sanotaan itseksemme sitä koettua, mihin me pystytään suoraan tahdollamme vaikuttamaan. Siis ollaan ruumistamme, pystytään tahdollamme tuottamaan siitä liikkeitä ja vastaava ajatusten suhteen. No, kiitos. No niin, minä tässä vielä vähän jännitän, niin kai se kysymys kuuluu sinne perille sitten, että haluatko vastata? Niin, no, mutta etkö sä nyt tuossa sitonut ton minä-kokemuksen aika vahvasti tähän ruumiillisuuteen ja oman ruumiin perspektiiviin, niin siis siinä mielessä kyllä nämä psykedeelikokijat väittää, että tämä perspektiivi jopa heiltä katoaa, niin kuin tämä Shannonkin tuo, jossa luin, että näyttäisi ehkä tukemaan sitä, mitä sä sanot.
onhan, sanoisin vielä, siis täytyy muistaa, että onhan meillä tietoisuuden, mutta on eläimillä ilmeisesti monenmoista tietoisuutta. Ovatko eläimet tietoisia itsestään? Hyvä kysymys. Joillakin ilmeisesti on jotain primitiivistä itsetietoisuutta, mutta yksi asia on varmaan, eläimet ei ainakaan pysty käsitteellistämään tätä minä-perspektiiviä. Niillä on jonkinlainen ei-käsitteellinen, ehkä perspektiivi, pakenevat vaikka saavistajaa, jonkinlainen käsitys, itsesuojeluvaisto. Mun täytyy pelastautua, mutta ei sitä ajattele tietysti, koska ei ole käsitteellistä kieltä. Eli kyllähän minä-tietoisuus on aika vahvasti myös tähän käsitteelliseen kieleen sidoksissa meillä. Ja kun tämä käsitteellinen puoli tippuu pois psykedeelikokemuksessa, niin silloin voisi ajatella, että se heikentää jo tätä minä-kokemuksen, tätä käsitteellistä puolta. Onko eläimille tehty mitään vähänkään vastaavia kokeita, vai onko se kieltä? Niin, kyllä kai. Muuten nyt en tunne, miten eläimet reagoisivat psykedeeleihin. Kai ne. Totta kai niiden aivoihin se vaikuttaa varmasti, mutta mitä se tarkoittaisi? Mehän voidaan vain käyttäytymistä tai tietysti aivomuutoksia mitata. Ilmeisesti jonkinlainen korkeampi aivotoiminta heikkenisi. Ehkä jotkut aggressiot lisääntyisi, jos sieltä nousee niin näitä alempia tasoja esille enemmän. No niin, nyt saatiin tuolla kysymys numero 2, sanottu nimestä. Simo Salo on nimeni. Ajauduin ajattelemaan tällaista kaksijakoisuutta. Jos ajatellaan, että parempi ajattelu johtaa parempaan elämään, niin muutaman, ehkä pari tämän Esa Saarisen luentoa kuunnellut ja tämä on ehkä hänen mottojaan. Ja eli hän niin kuin opiskelijasukupolvia on niin kuin luennoinut, pyrkinyt juuri siihen, että opiskelijat löytävät itsestään tämmöisen siirtymätilan mahdollisuuden, että ei välttämättä seurata rutiininomaisesti niitä asioita, mitä ollaan tähän asti seurattu, vaan etsitään niitä siirtymäkohtia, joka antaa mahdollisuuden parempaan elämään. Ja jos ajatellaan, että tämmöinen psykedeellinen linja olisi yksi vaihtoehto, niin ei se Esa tämmöisistä psykedeellisistä ole puhunut ainakaan minun kuulen mitään. Että siis onko 2 koulukuntaa olemassa, että niin kun haetaan parempaa ajattelua käyttäen näitä apuneuvoja, mitkä tässä on tullut esille, vai sitten toinen koulukunta, joka niin kun hakee sitä parempaa elämää ihan niin kun ajattelun pohjalta ilman tällaisia apuneuvoja. Niin on kyllä minusta nämä psykedeelikokemukset on vielä paljon radikaalempia kuin tuo Esa Saarisen lääke, koska nämä psykedeelikokemukset on minusta jotain sellaista menemistä ajattelun tuolle puolelle ja sieltä niin kuin ammentamista jotain hyvin niin kuin radikaalia, niin kuin tämä identiteettimuutos. Mutta onhan siinä yhtäläisyyksiä. Ehkä Esa Saarinenkin tarkoittaa, että tämmöisessä liminaalitilassa tai välitilassa käyminen, oleskelu on hyödyllistä, koska se mahdollistaa myös usein sitten tämmöisiä identiteetin muutoksia tai tällaisen muutosprosessin, vaikka ei ehkä niin radikaali kuin psykedeelit tai jotkut mystiset kokemukset. Mutta siis kaikkihan me joudutaan identiteettiämme miettimään elämän myötä, tai musta tuntuu ainakin pitäisi miettiä, kuka minä olen, miksi mä teen tätä, olenko mä sitä, mitä mä oon kuvitellut. Tässä se vaan viedään niin kuin radikaalille tasolle tai pidemmälle kuin normaali. Tätä nyt psykoterapiassa mietitään ja sillä on useimmiten tervehdyttävä vaikutus. Et musta tämä on vaan sillä samalla jatkumolla, tämä on vaan niin kuin vielä radikaalimpaa. Niin ehkä nämä kuolemanrajakokemukset on siellä sitten ihan loppupäässä, koska siellä on jo kyse niin kuin fyysisestäkin kuolemasta jopa. Koska eräällä tavalla onhan se totta, että elämähän on niin kuin kuolemista koko ajan.
pitäisi olla käsitysten tarkistamista loppujen lopuksi. Joo, kiitos. Ja nämä on tietysti kaikkein jännimpiä nämä hyvin syvälliset kokemukset ja sitten uskonnollisetkin kokemukset. Niistähän meillä monillakaan ei ole niin paljon kokemuksia tällaisia itsellämme, että me mielellään kuunnellaan, kun joku on käynyt vähän rajan tuntumassa. Mutta onhan tässä tietysti tämä ihan tavallinen ja rationaalinenkin puoli, koska siihenhän tämmöiset psykedeelit voi paljonkin vaikuttaa, mikä on se melko normaali tila ja siitä poikkeaminen. Minä kysyisin tästä kognitiivisesta puolesta ihan tämmöisistä arkisista asioista kuin suunnittelu, muotoilu, asioiden tulkinta, arvostelu ja päätöksenteko. Päätöksentekoahan se voi kovastikin vaikuttaa, niin kuin huomattiinkin, että koko elämän suunta voi muuttua. Mutta minulla on ollut sellaisia kokemuksia tuolla suunnittelutoimistossa. Tehtiin kansainvälistä kilpailua ja siellä oli AD:na, siis strategisena johtajana japanilainen arkkitehti, joka oli Suomessa tullut tänne opiskelemaan. Ja hän sitten opetteli siinä vähän suomeakin ja yhden sanan oli keksinyt, että Bullfeed, paperikauppa, niin hän sanoi sitä, että se on bull. Ja sitten toinen oli sitten, että hahmo, patter oli pata. Ja pikkuhiljaa siinä ystävyttiin, niin sitten hän tarjosi minulle LSD:tä ja sanoin, että minkä ihmeen takia. Niin, kun sinä olet projektinjohtaja, niin kyllä se on sinullekin hyvä vähän tässä taiteessa jotain ymmärtää, että kun näitä kokeilet, niin tulee hienoja näkymiä, että tämä kaupungin niin tähtisuvun muotoinen semmoinen kaksoiskierrekuvio, niin se saa sitten uutta väriä, kun otat vähän LSD:tä. Mikä sun käsityksessä sitten siitä on, että voiko tätä hyödyntää niin kuin tavallisessa työnteossa ihan positiivisestikin, että taiteilija on tässä nyt se paras esimerkki, koska heitä odotetaan tämmöistä transcendentaalistakin asennetta. No eiköhän monet taiteilijat ole hyödyntäneet käytännössä. En tiedä näitä tutkimuksia, joihin tässä siis yritin tukeutua, mutta niin kuin sanoin siellä Piilaaksossa, on tätä mikrodosingia. Niistäkään mä en tiedä, että onko ihan kovaa näyttöä, että siitä todella olisi niin kuin luovuuden kannalta hyötyä. Mutta kyllähän se intuitiivisesti tuntuu selvältä, että niin kuin tämäkin AD, tai joka mainitsin, niin totta kai uusia, monet nämä psykedeelit on siis voimakkaita visuaalisia elämyksiä tuottavia aineita, ja niin totta kai. Mutta kannattaako tai tarviiko, pitäisikö käyttää sitten luovuuden yllykkeenä? Onhan tietysti tämmöisiä brain enhancereita. Takavuosina jo puhetta, miten Amerikassa monet opiskelijat käyttäisi niitä psykedeelejä, mutta siis, jotka aktivoi ja virkistää aivotoimintaa. Että mikä ettei, mutta niissä on aina riskinsä tietysti myös. Sen takia voisi myös sanoa näistä hengellisistä kokemuksista jossain traditiossa versus psykedeelit, niin kun jokin hengellinen kokemus, ehkä tietoisuus vahvistuu vähitellen, niin siinä on tietysti paljon vähemmän riskejä. Silloin se on kontrolloidumpaa, hallittavampaa. Nämä psykedeelit nostaa hyvin nopeasti ilmeisesti tietoisuuteen aineesta, joka voi olla vaikeaa käsitellä, mutta en tiedä siis tutkimuksia noista. Varmaan tosiaan monet taiteilijat takavuosina, miksei nykyäänkin. Mutta se on kuitenkin jännä, että näillä on niin tämä positiivinen ikään kuin elämän arvoja tai elämän hallintaa tai elämän iloa kohottava vaikutus ja pitkäaikainenkin. Ja sitten kääntöpuolena tietenkin nämä riskit, että jos itse tämmöisiä haluaisi kokeilla, niin sitä voi miettiä.
Mutta eikö se olisi mahtavaa, kun tällaiseen tilaan jollain tavalla pääsisi käymättä kuoleman rajalla tai käyttämättä psykedeelejä. Musta se on, tai hengellisesti ilmastuna, että jos nyt sitten avautuu joku toinen todellisuus, niin eikö se ole tässä ja nyt? Eihän sitä tarvitse niinku edes etsiä jostain psykedeelien kautta tai mitään muutakaan kautta. Miten se voisi olla läsnä mun elämässäni hetkestä toiseen eräänlaisena jatkuvana tietoisuutena, vaikka samaan aikaan tietysti olisikin suuntautunut ihan normaaliin arkielämään ja työntekoon, niin se on musta vielä syvällisempi kysymys kuin se, että kokeeko jonkun 10-minuuttisen aikana jotain ihmeellistä. Eiks vaan? Niin, tietysti nuo aineet on melko selviä tapauksia, sitten niitä voidaan mitata paljonko niitä käytetään, mutta ajatellaan vaikka semmoista, että ihminen on kuitenkin ihminen, niin verrattuna aineisiin, niin pystyykö tämmöinen joku saarna ihminen saamaan semmoisen suggestion aikaiseksi, että ihmiset siirtyy niin kuin transsin puolelle, niin kuin Pyhän Teresan Hurmio, semmoinen veistot muun muassa. Niin mikä käsitys sulla nyt sitten on, että on uskonnoton? Niin sä puhutkin katoa. Kyllä, no onhan meillä rokkousetteja, urheilutapahtumia, siis tämmöinen sosiaalinen suggestiivinen ilmapiiri. Olen ollut tämmöisissä hengellisissä tapahtumissakin, joissa hyvin voimakkaasti luodaan ilmapiiriä. Takavuosilta muistatte varmaan vanhemmat ainakin nämä Niilo Ylivainion kokoukset, joita muuten tutkittiinkin. Vuonna 1991 ilmestyi Matti A. Niittisen väitöskirja näistä väitetyistä parantumisista, joissa hän ei sitten löytänyt kuitenkaan mitään näyttöä, mutta ei kai se niin olennaista aina vaikka parantuu kuin joku todella fyysisesti, vaan se, ehkä se muutos ihmisen elämässä, ja siis en millään tavalla tässä ole siis uskontojen vastainen sinänsä, että ne on tällaisia ilmentymiä sitten jostakin ulottuvuudesta, joka on kanavoitu tietyllä tavalla. Psykedeeli voi kanavoida sitä toisella tavalla tai ehkä on sitten monta tapaa. Taide joillekin jopa. Sitten kolmas kysymys täällä. Kiitos. Simo Salo edelleenkin. Ajattelin, että olisiko teillä mukava yhteenveto esimerkiksi tämmöisestä maailman tapahtumasta. Joku aika sitten tuli TV:stä tämmöinen dokumentti liittyen Beatles-yhtiön Intian seikkailuun. Hehän menivät Intiaan, olivat siellä about 8 kuukautta ja opiskelivat siellä tämmöisen sikäläisen saarnamiehen opissa, jota hyvin kovasti arvostivat ainakin alkuun. Mutta se, että oliko siihen liittyen tämmöistä psykedeellistä asiaa mukana vai oliko se vain niin kuin uskonnollinen riitti, jota he siellä harjoittivat ja mikä oli heidän niin kuin lopputulemansa? Oletteko te perehtynyt tähän heidän keisiinsä lainkaan? En mä tiedä vaan, että se transcendenttista meditaatiota. Itse Maharishi Mahesh Yogi ollut mestarina, mutta en mä tiedä sitten mitä siitä jäi heille käteen. Eikö se ollut ihan luovia riittävästi muutenkin, mutta en pysty kyllä tohon sanomaan, että silloinhan se oli siis muotiakin. Aivan, ja ne olivat maailman tähtiä, vaan vaikuttivat suureen kansanjoukkoon. Niin, kuinka moneen vaikutti sitten heidän. Niin, täällä 4. kysymys. Joo, on Niina Mömmö Lapista. Ja mä yritin vetää tässä yhteen, että ymmärsinkö minä oikein yksinkertaista vähän asioita, että niinku, ne muutokset, mitä aivoissa tapahtuu, tai se muutos, mitä ihmisissä tapahtuu, tässä, niinku, tässä olisi kysymys niinku tämmöisestä kuoleman kokemuksesta. Aineiden vaikutuksella saadaan aikaan tavallaan kuoleman kokemus, joka muuttaa ihmisen sisäistä rakennetta ja ajatusta asioita. Ja toinen juttu, mitä haluaisin sanoa, niin on tämä, että mä itse olen psykoterapeutti ja myös käytän hypnoosia, niin uskon vahvasti tähän näin. Ja tästäkin on näyttöä, että hypnoosi
Ja syvän hypnoosin jälkeen niin aivoista löytyy pysyviä muutoksia. Et siellä on tapahtunut jotakin sen ihmisen ajatusmaailmassa, jotakin hyvin pysyvää. Eli tämmöinen niin vähän niin kuin rinnastus tähän, mistä nyt on puhuttu. Niin, tuo jälkimmäinen. Onko todella noin, että hypnoosi, onko todella niin kuin luotettavia tutkimuksia, joissa hypnoosi vaikuttaisi tai voitaisiin havaita muutoksia aivotoiminnassa, siis jälkikäteen tai hypnoosin aikana ehkä tapahtuu jotain, noista en tiedä, mutta ehkä vähän skeptisismi kyllä herää, ainakaan pysyviä muutoksia. Mutta se mitä sä sanoit ensin, niin se oli minusta aika hyvä tiivistys. Eräänlaisesta kuolemastahan näissä on kysymys, jos sillä tarkoitetaan tämmöistä radikaalia identiteetin muutosta, vaikka ei siis fyysinen kuolema. Niin tämähän on muuten monissa perinteissä suuret shamaanit, niin heidän koulutukseensahan kuuluu eräänlainen hyvin konkreettinen minän kuolema. Ja uudesti syntyminen, huomatkaa, siis liittyy siihen kuolemaan myös. Syntyminen ja kuolema liittyy yhteen. Niin näin voisi tosiaan sanoa. Mutta jälleen kerran voisi tietysti kysyä, että miten tämä voisi tapahtua ilman ehkä psykedeilejäkin. Niin se on näitä suuria kysymyksiä. Mutta näin se todella on. Ja taas tämä kuoleman rajakokemukset, tässä on analogia, että se on ehkä jotain vielä radikaalimpaa, jossa on tämä fyysinenkin kuolema sitten läsnä melkein. Niin, kiitos. Pikkuhiljaa sitten viimeinen vartti lähestyi ja ovi tuolla jo vähän aukaistiin, että me ruvetaan vetämään tätä yhteen, mutta että tuohon Beatles-kysymykseen ja sunkin mainintaan tästä sukkeroivista tilaisuuksista voisi sen mainita, että serkkuni aikana oli sellainen dosentti Jyväskylän yliopistossa kuin Karl Haglund, niin hän laittoi semmoisia antureita kissojen päähän ja kokeili heidän hyvinvointikokemuksiaan ihan tällä tavalla niin kuin fysiologisesti, mutta nyt tehtiin semmoinen koe sitten, että Dannin konseptissa laitettiin ihailijatyttöjen päähän näitä antureita ja sitten tehtiin siitä laaja tilastollinen aineisto heidän näistä Dannin kokemuksistaan. Ja oli aika merkittävä, mutta onko näissä sun kokeissa ollut tämmöistä, kun nykyään on näitä aivotutkimusvälineistöjä, niin se olisi kallista, mutta nythän se olisi mahdollista, että tehtäisiin tämmöisiä myöskin ihan tämmöisillä laitteilla näitä kokeita sitten, kun rinnalla näihin sun tutkimuksissa, onko semmoisia? Niin siis nämä aivokuvat, joita näytin, niin ne on nimenomaan näillä aivokuvantamislaitteilla psykedeelikokemusten aikana. Ja kyllä niitä on tosiaan tehty näitä, mitä tapahtuu aivoissa siis sen kokemuksen aikana. Tapahtuuko siellä jotain pysyviä muutoksia, niin tuskin sellaista. Mutta meditaatiohan on kyllä osoitettu, että jonkin sortin, onko nyt sen buddhalaisia munkkeja esimerkiksi, niin pysyviäkin aivomuutoksia, esimerkiksi aivoaalloissa tapahtuu. Myös siis kun siitä meditaatiotilasta on tultu ulos. No niin, kiitoksia. Annetaan sitten loppuaplodit, kun meillä pikkuhiljaa aikaa alkaa olla täysin. Kiitoksia. Hyvä. Kiitoksia yleisölle ja kiitoksia kysymyksistä. Kiitos. Aika suoraan jo sanottiin.